Mä muistan, kun mulle kaikki sanoi, ketkä on lukenut mun kirjan. Julkaise se. Tee se nikillä. Mä vastasin niille, että kaduilla on sanonta. Jokainen vastaa omaan huutonsa. Jos mulla on munaa kirjoittaa kirja, mitä toiset on tehnyt mulle, niin kai mä nyt voin oikeasti myös silloin kirjoittaa siihen, mitä minäkin olen tehnyt. Mun mielestä huono kirjailija, huono tarina on sitä, että se syy heitetään pelkästään sinne toiselle puolelle osaamatta katsoa itseään peiliin. Ja ellei ole munaa puhua rehellisesti sellaisista asioista, mitä on käynyt, niin miten sä voit oikeasti koskaan kertoa kenellekään rehellisesti, miten sä selvisit? Aitous aittaa ihmisiä. Mä uskon siihen. Se ei ole helppoa kellekään. Mutta toinen vaihtoehto olisi olla strutsi ja tunkea pää pensaaseen ja olla sillä, että mua satutettiin, mä oon syytön, mä oon. Joo, ei nikkejä. Mun nimi on Riikkala ja mun kirja on Vapauden asema.